Monikon partitiivi. Tutustutaan Monikon partitiiviin ja sen muodostamiseen. Aluksi katsotaan esimerkkejä. Synttäreillä kaikki lapset olivat iloisia. Eilen ostin 2 kiloa omenoita. Kauppakeskuksessa on paljon erilaisia kauppoja. Kaupungissa on paljon autoja. Galleriassa on myytävänä tauluja. Me olimme hölmöjä ja kävelimme punaisia päin. Tehtaalla tehdään kerrossänkyjä. Tänään katsotaan, miten muodostetaan monikon partitiivi sanoista, joiden lopussa on O, U, Ö tai Y. Auto, taulu, hölmö, sänky. Monikon tunnus on I. Ensin otetaan sanat auto, hölmö, taulu, sänky ja lisätään I. Sen jälkeen lisätään partitiivin pääte A tai Ä. On kuitenkin hankalaa sanoa auto ia. I muuttuu jiksi 2 vokaalin välissä. Autoja, tauluja, hölmöjä, sänkyjä. Harjoitellaan. Talo, laukku, löytö, myrsky. Lisätään monikon tunnus I ja sen jälkeen partitiivin pääte A tai Ä. 2 vokaalin välissä I muuttuu jiksi. Taloja, laukkuja, löytöjä, myrskyjä. Huomaa, KPT on vahva. Nyt harjoitellaan lisää. Muuta sanat yksikön partitiivistä monikkoon. Metsässä on monta pöllöä. Hyllyllä on monta reppua. Metsässä on paljon pöllöjä. Hyllyllä on paljon reppuja. Jouluna myydään monta lyhtyä. Lapsi ei halua toista lelua. Jouluna myydään paljon lyhtyjä. Me emme halua ostaa lisää leluja. Matilla on 2 jalkapalloa. En syö Saran tekemää kakkua. Pekalla on enemmän palloja. En koskaan syö Saran tekemiä kakkuja. Minä etsin isoa sohvatyynyä. Tämä tehtävä on helppo.
Minä etsin isoja sohvatyynyjä. Nämä tehtävät ovat helppoja. Pidetään nyt tauko ja jatketaan opiskelua seuraavassa videossa. Pysy kanavalla, liity jäseneksi ja muista käydä yhteisövälilehdellä. Moikka!